Moro! Tällä kertaa sitten vuorossa Ekenes Powerboat Clubin Fun Run -tapahtuma ja lähdetään tuosta noin tonne kattelee tonne saaristoon, että minkälaista menoa siellä on. Ja tuossa on nykyisin meillä naapureina on monta samankokoista venettä ja nyt on sellainen mahdollisuus, että meillä on toi reitti menee sellaisista paikoista, että meillä olisi varaa mahdollisesti kuvata muutamastakin paikkaa, ja mä katson, että jos me päästäisiin johonkin ankkuriin sillä, että mä voin laittaa drone ilmoille ja vakaajan kanssa kuvata sitten veneestä käsin. Että toivottavasti aurinko paistaa vielä sitten 12 aikaa ja kaikki sujuu sillä niin kuin suunnitelmien mukaan ja eikä tapahdu mitään haavereita siellä tapahtumassa. Mennään kattoon.
Semmosia veneitä. Katsotaan saadaanko mennä uudestaan kuvaa tuossa myöhemmin. Mä Vakaajalla on tosi hankala kyllä täältä kaukaa kuvata noita veneitä. Ja ne oli tuuli just poispäin, niin ei saanut ääniäkään oikein hyvin. Katsotaan nyt, että tuleeko musiikilla vai raakaa äänellä. Katsotaan ne, kun ne tulee tästä ohi toiseen suuntaan sitten. Thank you.
Mä kerkeen tässä tehdä vlogia samalla. Toi puoli. Se on helpompi alatuulen puolen pitää. Happeningin kesken venetapahtuma. Tässä tuli naapurilla ankkuri karkas. Happeningin siinä, kun kuvattiin veneitä ja naapuriveneen ankkuri irtos pohjasta ja se rupesi tulemaan päin ja sitten me jouduttiin ottaa se kylki parkkiin siihen meidän viereen ja aikamoista siinä joutui sitten kuvaamista vähän välillä lopettaa, kun piti vahtia droneen ja toista kameraa ja mutta hyvin kaikki meni loppujen lopulta, että ei ollut mitään kauhean vakavaa sitten sattunut ja tapahtunut muuta kuin, että tutustuttiin uusiin paikallisiin veneilijöihin. Ja on ollut aika keli kyllä, me siinä niin lähdettiin vähän ulommas katteleen, niin kyllä kun aallokko rupesi ole sellaista vajalta metristä, niin sitten rupesi joutu vähän himmailemaan. On ollut varmaan aika hurjat kyydit noille, jotka on ajanut vauhtiveneellä tuolla Tammisaaren saaristossa. Jos tykkäsit videosta, niin laita videolle peukku ja kanava tilaukseen, niin näet lisää näitä tällaisia vastaavanlaisia veneilyreissuja ja ihmetyksiä. Riittäisiköhän tässä nettiin live-lähetykseen?